Tamas Gruborovits, JIK, aloitti historiallisen eurotaipaleensa huimalla voitolla. Minkälainen fiilis tuolla kentällä oli? No on kyllä kiva voittaa kotiyleisö edessä. Ja tää peli on ollut niin paljon tapetilla ja vastuskin oli hyvä ja tulos vielä parempi. Kiva on. Teillä ei ole tämä alkukausi mennyt aivan nappiin, mutta nyt löysitte sitten todellakin tuon latauksen tähän. Mikä sinun mielestäsi tänään teillä erityisesti onnistui? No tuota puolustuspeli oli todella hyvä. Se oltiin varsinkin oikeastaan tokalla jaksolla vielä paremmin, niin oltiin tosi jämäköitä. Ja maltettiin pitää palloa, ettei menetetty sitä heti sen jälkeen kun saatiin. Ja semmoinen malttia, mutta se on ehkä tulosta siitä, että ollaan vähän terhakoiduttu kaikessa tekemisessä treenikentältä asti. Ja toivottavasti se nyt näkyy liigassakin. Teit ensimmäisen osuman Niko Markkulan hienosta syötöstä ja sitten itse syötit tuon Papatunde Vusun voittomaalin. Minkälainen fiilis omasta pelistä jäi? No on se tietenkin kiva, että tuli onnistumisia, mutta enemmän mä nyt on todella iloinen koko joukkueen ilmeestä. Niin kuin on joskus sanonut, ei se ole kiva tehdä maalia, jos hävitään ja pelataan huonosti. Et se on kiva tehdä maali siinä ottelussa, jolloin koko joukkue pelaa todella hyvin. Toinen ja ratkaiseva osaottelu pelataan sitten tuolla Oslon lähellä Bekkestuuassa. Minkälaisella esityksellä tämä eurotaipale nyt sitten saisi jatkaa? No jämäkkä puolustuspeli ja fiksut vastahyökkäykset. Et tarkoitan sitä, että isketään silloin nopeasti kun on mahdollisuus, mutta ettei koko ajan yritetä jotain harppuunnan hyökkäykset. Pidetään juoksutetaan vastustajaa vähän niin kuin tänään tehtiin. Tuo norjalaisvastustaja oli hyvin nuori joukkue. Minkälaisia he muuten olivat? Oliko skouttaus onnistunut? Oliko vastustaja odotetunlainen? Oli aika lailla. Oli hyvä skouttaus ja siihen kokoonpanoon, mistä nähtiin ottelu, niin ei tullut kuin yksi muutos ja sekin oli pelikielto. Että aika hyvin oli tiedossa heidän aseensa ja ihan hyvä porukkahan se on.